saakka. Puolen päivän jälkeen joku on yhden, niin kerrotaan siitä sitten tarkemmin. Ja vielä kerran tiedoksi kaikki. Kahdeksan ja... Huomattava autopalvelu. Niin on. Kaikki uusiin Thank you.
paperimiehiä, lintumiehiä. Ja hyvä yleisö, niin nyt on tieto tullut siitä, että DC-3 eli vanha Dakota on noussut ilmaan. Ja että se tulee nyt, arvoisa yleisö, DC-3 vanha Dakota yli lentoon. Huiskuttakaa, huiskuttakaa. Se oli Forzan Powermajor, eli se paikka sitten. Se pannaan tuonne taakse, joo. Tää on, onko tää 180? Hyviä matkaa. Katsotaan, lähteekö käyntiin vai pitääkö työntää. Ja meidän ohjelmamme jatkuu sillä tavalla. Niin siellä varmaan on näitä kivikylää. Tosiaan muutama pussi vielä ruisjauhoja. Ja todellinen taideteos. Viimeinen pöllö, Pekka lähtee kohtaan. Joo, joo. Sinne
Seuraava pari. Olkaapa kokeilemaan. Päätetään.